Sä et varsinaisesti vastannut mun kysymykseen. Ai mihin mukaan? No et mitä sä niinku tunnet mua kohtaan? Miksi sä oikein lähet sinne rahaa? No kun mä luulin, että se Rami lähtee sinne mukaan. Ai Ramin takia vaan. No oli siinä vähän jotain muutakin. Muistatko silloin vanhojenpilässä, kun leikittiin sitä totuusleikkiä? Muistan. Leikittisikö taas? Vai onks nää tyhmä? Ei ollenkaan. Sä saat kysyä eka. Eikö sä voit kysyä? Sä saat kysyä eka. No tehdään niin, että se kysyy ekaksi, kumpi kerkee. Okei. Rakastat.